Tästä työstä oikeastaan lähti tämä koko puuteema. Ja tämä on tehty Taidekeskus Purnussa kesä-heinäkuun taitteessa 2010. Mä löysin sieltä jättikokoisen kaulakuivin. Ja mä sijoitin sen lähelle keskelle tätä pintaa ja sit mä työstin sitä. Tää pohja lähtee Berliinin näyttelyyn. Mä löysin tämän kaulahuivin, se oli vielä puhdas, mä oon tehnyt tässä jo kokeiluja. No niin, pistetään sitten kiinni sillä ihan kevyesti vaan. Työn purkaminen on aina sitten tosi kenkkua. Sitten mä eilen laitoin siihen sitten kipsiä päälle ja lasinsirpaleita, kuin myös sitten, tää on kauhean kaunis sävy minusta tässä vanhassa jäkälässä. Tää on perustesti aina, että mä valmistelen näitä aika tiukkaa ja maan vetovoima hoitaa loppuun. Ja sen mä oon kyllä sitten huomannut, kun mä tiedän, että tarpeeksi rajusti ja tarpeeksi monta kertaa, niin ei ole kyllä näyttelyissä enää mitään pudonnut. Että se on niin monen kertaan testattu ja se mikä siellä pysyy, niin se pysyy sitten jo isältä pojalle asti. Eli multa löytyy tosiaan täältä työhuoneelta kaiken näköistä tavaraa. Nyt täällä on materiaalia ennen kaikkea mietitty puuta, koska näyttelyn aihe on puu. Mä tutkin niin kuin materiaan kautta sitä mun aihettani. Et se on tutkimusmatkailua oikeastaan tämmönen taiteilijan elämä. Tuommoinen hassu tekee auringon valossa päivällä. Suorastaan värit tuntuu iloisin. Tietenkin tulee se hetki, kun mä täällä yksin pimeässä vedetään mustaksi. Muna! Kipsi on ihana materiaali, kun se on semmoinen metamorfoosinen jotenkin, että se vaihtaa lämpötilaa, mutta toki herkkä sitten myös sähköön. Ja tämän päälle sitten tulee valakone. Nämä kohta asiat. Näin on ajatus onkin nyt. Viime yönä kello 4 tätä pyörittelin päässä, niin tämmöisiä asioita, missä me ollaan.
Mennään. Mä olen mystikko ja mulla on taiteeseen hyvin semmoinen harras lähtökohta, että kyllä mulla on hetkiä ollut, että mä en tee sitä työtä vaan joku muu, joku iso. Se on hirveän hieno tunne. Silloin ei tule olemassa yksin yhtään. Se pitäisi olla nyt sitten valmis. Helpottunut olo. Se on pistellyt.